Sain tämän kommentin tasapainojumpan yhteyteen liittyen lattialta noususta kaatumisen jälkeen. Tällä videolla vastaan tuohon kysymykseen, kerron vinkit, miten toimia kaatumisen jälkeen ja millä tekniikoilla pääset nopeiten ja helpoiten ylös sieltä lattialta. Suomessa kaatuu vuosittain yli 65-vuotiaista joka kolmas ja yli 80-vuotiaista joka toinen. Noin joka 10. kaatuminen johtaa sitten vakavempaan vammaan, kuten vaikka siihen lonkkamurtumaan. Eli käytännössä valtaosa kaatumisista on sellaisia, mistä selvitään säikähdykseltä ja sieltä lattialta noustaan ylös ilman ensihoidon apua. Näin fysioterapeutin näkökulmasta lattialta nousu on yksi tärkein harjoitus, mitä jokaisen yli 60-vuotiaan pitäisi säännöllisesti harjoitella. Kyseessä on monipuolinen toiminnallinen liikesarja, minkä onnistumiseksi me tarvitaan lihasvoimaa, liikkuvuutta, tasapainoa ja myös sitä oikeaa tekniikkaa. Harjoittelu on tärkeää myös sen kannalta, että tieto siitä, että pääset sieltä lattialta tarvittaessa ylös kaatumisen kohdattaessa, lisää liikkumisen varmuutta sekä vähentää kaatumisen pelkoa. Eli jos sinun nyt täytyy miettiä, että koska viimeksi olet käynyt lattialla ja noussut sieltä ylös, tai vaikka tiedät, että vähän välttelet sitä lattialle menoa esimerkiksi lasten kanssa leikkiessä, niin tämä video on juuri sinua varten. Mutta suosittelen katsomaan videon myös siinä tapauksessa, että nousut onnistuvat sinulta hyvin tällä hetkellä. Koska siinä tilanteessa saatat kuulua siihen pystyssä pysyvien joukkoon ja saatat löytää itsesi semmoisesta tilanteesta, että olet auttamassa nousemisessa läheistäsi tai jotain täysin vierasta henkilöä vaikka siellä kaupan parkkipaikalla. Ja siinä tilanteessa näiden tekniikoiden mieleen painaminen ja muistaminen voi olla hyödyllistä. Mutta miten sitten toimia siinä tilanteessa, kun se kaatuminen on tapahtunut ja olisit nousemassa ylös? Ihan ennen kuin tehdään mitään muuta, hengitä sisään rauhallisesti, puhaltele ulos. Tässä kohtaa se pahin on jo tapahtunut, eli kaatuminen on tapahtunut ja ei ole kiire mihinkään. Ellet sitten tietenkin satu makaamaan vaikka keskellä ajotietä ja sieltä se pois siirtyminen on suositeltavaa mahdollisimman nopeasti. Toki jossain kohtaa julkisilla paikoilla kaatuessa ei kai kukaan nähnyt äkkiä ylös täältä. Tekniikka saattaa olla semmoinen toimiva ratkaisu, mutta ei välttämätön. Tilanteen rauhoittaminen on mielestäni erityisen tärkeää myös silloin, jos olet auttamassa jotain toista henkilöä. Eli rauhoitetaan tilanne eikä ensimmäisenä lähdetä vetämään käsistä toista ylös tai nostamaan kainaloista. Tämän rauhoitteluhetken jälkeen aloitetaan ensimmäisestä vaiheesta, eli tarkistetaan vammat. Voit edelleen maata siellä maassa tai nousta halutessasi istumaan. Liikuttelet jalkoja ja käsiä ja kuulostelet, että tuntuuko missään kipua. Jos siinä kohtaa hahmotat, että millä tavalla kaaduit, tuitko kyljelleen, löitkö päätä, otitko kädellä vastaan, niin sen mukaan myös sitten vähän haet niitä liikkeitä ja tuntemuksia siellä kropassa, että tuntuuko olkapäässä, ranteessa, polvessa tai lonkassa vaikka sitä kipua. Joskus kaatuminen tapahtuu toki niin nopeasti, että siinä ei ehdi mitään suuntaa huomatakaan, että miten sieltä on kaatunut yhtäkkiä vaan lattialta itsensä löytää, mutta luonnollisesti se kaantumisen suunta vaikuttaa siihen, että mihin niitä mahdollisia vammoja on saattanut syntyä. Vammojen suhteen on hyvä huomioida myös se, että kaatumisen jälkeisessä säikähdyksessä ja adrenaliiniryöpyssä niitä kaikkia ei välttämättä siinä hetkessä tunnista. Uskallan väittää, että lonkkamurtuman tuntee kyllä siinä jalkaa liikuttaessa todennäköisesti, mutta jonkin pienemmän vamman, pienemmän murtuman, muljahduksen, venähdyksen saatat tuntea vasta siinä kohtaa, kun nouset ylös ja varaat painoa sinne raajalle. On sitten kyseessä juuri nilkan muljahdus tai murtuma tai vaikka olkavarren vamma. Tämä seikka on hyvä muistaa siinä itse noustessa, mutta myös erityisesti toista auttaessa. Mistä päästäänkin sitten seuraavaan kohtaan. Eli tee suunnitelma huomioiden se kaatumisympäristö ja oma kuntosi. Jos siis vammoja ei tullut eikä tarvitse soittaa naapurille, tyttärelle tai hätäkeskukseen ja lähdet sieltä itse nousemaan, niin tarkista ensin se ympäristö. Onko siellä jotain, mistä voit ottaa tukea? Tarvitsetko tukea sen kunnon puolesta vai pääsetkö nousemaan ilman mitään ongelmia? Tai jos kaaduit metsässä, löytyykö siitä edes jotain pientä kiveä tai kantoa, mitä voi auttaa siinä nousussa tukena? Jos sitten talvella kaaduit siellä peilijäällä, niin siinä tapauksessa suosittelen kyllä aina siirtymään siitä liukkaasta kohdasta hieman sivummalle. Löytyykö sieltä joku kinos esimerkiksi tien vierestä, mitä voi käyttää siinä noustessa apuna, kuin myös sitten sen nousemisen jälkeen tuomassa hieman sitä tukea ja varmuutta.
Varsinkin talvella tapahtuvissa kaatumisissa nuo liukkaat olosuhteet tuovat sitä lisähaastetta. Niin se noususuunnitelma kannattaa myös sisällyttää se ajatus siitä, että mitä tapahtuu sen nousun jälkeen. Eli pyritään minimoimaan se riski sille, että nouset ylös ja kaadut liukastut pian uudelleen. Ja huomioida myös se vaihtoehto, että jos siellä onkin tullut joku vamma, mikä aiheuttaa sitten nousun jälkeen voimakasta kipua ja voi vaikka aiheuttaa sen, että jalka pettää alta sen kivun vuoksi. Ja jos sinulla on ollut huimausta tai vaikka sen kaatumisen syynä on huimaus, niin se on hyvä huomioida sen nousun jälkeen, että ideaalitilanteessa sinulla olisi jokin kohta, mistä saat otettua tukea tai pääset vaikka siirtymään ensin istumaan ennen sitä seisomaan nousua. Tähän suunnitelman tekoon ei tarvitse montaa minuuttia käyttää, mutta mielestäni tämä on erittäin tärkeä vaihe siinä, että päästään sieltä joutuisasti ja turvallisesti ylös ja muistetaan se tilanne myös sen seisomaan nousun jälkeen. Tämä on erittäin tärkeää, jos olet auttamassa vaikka toista henkilöä, jolla saattaa olla siinä liikkumisessa enemmän haasteita. Ja sitten päästään kolmanteen vaiheeseen, mikä on nouse ylös. Saattaa olla hyvin yksinkertaisesti sanottu, mutta kun olet lattialta nousua harjoitellut ja ne omat kyvyt ja taidot ovat tiedossa, niin se lattialta nousu eri tilanteissa on huomattavasti helpompaa. Seuraavaksi sitten käydään 2 yleisintä tekniikkaa tuolta lattialta nousussa. Näytän vaihtoehtoja, miten hyödynnät tekniikoita silloin, kun on tukea käytössä tai ilman tukea. Käytännössä sitten ne nousutavat saattaa olla vähän välimuotoja tai yhdistelmiä myös näistä liikkeistä ja vähän siihen omaan kuntoon ja ympäristöön tilanteeseen sopivia. Mihinkään oppikirjan mukaisiin nousutekniikoihin ei tarvitse pyrkiä ja tärkeintä tietenkin on, että pääset sieltä lattialta ylös joutuisasti ja turvallisesti. Fysioterapeutin työssä, kun näitä nousuja on asiakkaiden kanssa harjoiteltu, niin yksi yleinen erottava tekijä näiden tekniikoiden valinnassa on se, että pystytkö olemaan polvien päällä. Usein tuo painon varaaminen polville, konttausasennossa oleminen edes hetken aikaa voi olla se yksi rajoittava tekijä, minkä takia ylipäätään sitä lattialle menoa vältelläänkin ja mikä koetaan myös haastavana sieltä noustessa. Ensimmäinen vaihtoehto nousutekniikasta edellyttää siis tätä polville menoa. Ensin käydään siis läpi lattialta nousu toispolviseisonnan kautta. Näytän ensin, miten nousu tapahtuu ilman mitään ympäristön tukea ja sitten hieman eri versioita, missä kohtaa ja miten kannattaa sitä ympäristöä hyödyntää, esimerkiksi vaikka tuolia. Aloitetaan nousu sieltä selin makulta lattialta. Ensiksi käännymme kyljelle ja sitä varten voit koukistaa molemmat tai toisen polven. Kylkimakulta sitten työnnetään itsemme ylös istuvaan asentoon. Seuraavassa vaiheessa tästä istuma-asennosta käännytään sitten konttausasentoon. Kädet on siellä lattiaa vasten, polvet tulee maahan. Konttausasennon jälkeen me siirrytään toispolviseisontaan, eli tuodaan toinen jalka tänne eteen. Tässä kohtaa voit edelleen pitää kädet täällä lattiassa, mutta jos pystyt nousemaan ylöspäin ja säilyttämään tasapainon näin ylhäällä ollessa, niin silloin jalan tuominen tänne eteen on huomattavasti helpompaa, koska lonkalla on enemmän tilaa liikkua. Tämä toki vaatii hieman tasapainoa tässä ylhäällä ollessa. Ja tästä asennosta sitten ponnistetaan ylös. Mutta ennen kuin noustaan, niin muutamalla seikalla voit myös helpottaa sitä nousua. Jos onnistuu, niin koukista taaemman jalan nilkkaa niin, että päkiä tulee lattiaa vasten. Siinä tilanteessa tuo taaempi jalka pystyy olla hieman paremmin mukana tuossa ponnistusvaiheessa. Sitten voit tuoda toisen tai molemmat kädet tänne polven päälle, siirretään paino sinne etummaiselle jalalle ja sieltä ponnistetaan ylös. Eli tältä näyttää toispolviseisonnan kautta nousu ilman ympäristön tukea. Ja mainittakoon vielä, että jos sinulla on se vahvempi ja heikompi jalka tai vaikka kipeämpi ja vähemmän kipeämpi jalka, niin tuohon ponnistavaksi jalaksi, minkä siirrät sinne käsien viereen, kannattaa valita se vahvempi ja kivuttomampi yksilö, mihin luotat varmuudella vähän enemmän, kun lähdet ponnistamaan sieltä ylös. Käytännön harjoittelussa toki kannattaa nousua harjoitella kummankin jalan kautta kummaltakin puolelta,
Koska jos vaikka käy niin, että olet hieman loukannut sitä vahvempaa jalkaa ja täytyykin ponnistaa sitten sillä toisella jalalla sieltä ylös, niin on hyvä, että sitä on tullut tehtyä kumminkin puolin. Seuraavaksi näytän, missä kohtaa voit hyödyntää sitten esimerkiksi tuolia siinä toispolviseisonnan kautta noustessa. Konttausasennosta voit nousta sieltä sitten heti ylöspäin, tukeutua kyynärvarsilla tai käsillä sinne tuoliin. Tässä kohtaa meillä on siis tavoitteena nousta toispolviseisonnan kautta suoraan tähän tuoliin istumaan. Eli tämä on sopiva tekniikka, jos olet vaikka auttamassa toista henkilöä sieltä lattialta ylös. Tärkeä apu, mikä me saadaan tästä tuolista juuri tässä seuraavassa vaiheessa, kun me tuodaan sitä jalkaa sinne eteenpäin, on se, että voimme tukeutua sinne tuoliin, ihan sinne kyynärvarsilla tai sitten käsillä, mutta me saadaan kunnon painonsiirto sille tuolia lähemmälle jalalle. Eli tehdään painonsiirto ja sieltä se tuolista kauempana oleva jalka siirtyy tänne eteen. Eli tässä on hyvä muistaa se, että jos tukeudut sinne tuoliin, niin älä yritä sitä lähempää jalkaa siirtää sieltä eteenpäin, koska silloin paino on todennäköisesti hieman enemmän sillä jalalla, kun sitten taas tämä toinen jalka siirtyy sieltä vähän paremmin. Ja sitten seuraavaksi, kun tästä noustaan ylös, voit ottaa toki molemmilla käsillä tuolista tukea, mutta toinen käsi voi myös olla polven päällä. Muistetaan se eteenpäin taivutus ja sieltä ponnistus ja suoraan kääntyminen sitten sinne tuoliin. Tällä tavalla me päästään helposti hieman matalemmassa tasossa sieltä lattialta ylös, hetkeksi aikaa istumaan, hengähtämään, varsinkin jos on huimausta tai autat toista henkilöä, niin tämä välivaihe on hyvä ottaa, jos se on vaan mahdollista. Toisessa nousuvaihtoehdossa ohitetaan sitten tuo konttausasento ja siirrytään suoraan sieltä istuma-asennosta käsien ja jalkojen varaan. Ja sieltä noustaan ylös joko käsiin nojautuen ja jaloilla kävellen, tai sitten niin, että jalat pysyvät paikalla ja käsillä kävellään sinne jalkoja kohti. Tämä tekniikka sopii siinä tapauksessa hyvin, jos ei pysty polvien päällä olla ollenkaan tai tuntuu, että jaloissa ei ole riittävästi voimaa, että pääsee ponnistamaan sieltä toispolviseisonnasta ylös. Eli ollaan tämmöisessä toisella lonkalla olevassa istuma-asennossa ja sieltä tuodaan molemmat kädet lattiaan ja saman tien ponnistetaan takapuolta ylöspäin. Ja tässä kohtaa oli ne vaihtoehdot. Joko käsillä kävelet sinne lähemmäs jalkoja ja sieltä noustaan ylös. Tai sitten kädet pysyy paikallaan ja jaloilla kävellään käsien luo ja sieltä ponnistetaan ylös. Tämän tekniikan hyödyt ovat siinä todellakin, että ei tarvitse tulla polvien päälle. Tämä tekniikka ei myöskään vaadi niin paljon voimaa reisilihaksilta, eli sieltä se nousu onnistuu myös silloin, jos niissä jaloissa on ehkä vähemmän voimaa. Kolikon kääntöpuolena toki tässä tekniikassa sitten on se, että tarvitset sinne liikkuvuutta selän puolelle, että pääset tuohon asentoon, pääset punnertamaan sieltä ylös ja sinulta tarvitsee löytyä myös voimaa sieltä käsistä ja olkapäistä tukea. Mutta hyvä tekniikka yhtä lailla. Toiset tykkäävät tästä enemmän sellaisena versiona, kun täytyy nousta ilman mitään ympäristön tukea. Jos sinulla on tuoli, sohva, nojatuoli käytettävissä, niin tämä voi olla semmoinen hyvä kätevä tekniikka myös silloin. Silloin luonnollisesti kädet tukeutuvat siihen tukeen ja kävellään jaloilla lähemmäksi sitä tuolia. Tällöin myös pääsee kätevästi tuoliin istumaan ja hieman hengähtämään. Eli tätä voi hyvin hyödyntää myös silloin kotona, jos vaikka on auttamassa läheistä ylös sieltä lattialta. Mainittakoon vinkkinä myös tässä kohtaa se, että jos olet tällä tekniikalla itse nousemassa tai auttamassa siellä toista, niin kannattaa ottaa ainakin ne liukkaimmat villasukat pois jalasta tai sukat kokonaan jaloista pois, niin silloin saa sen kitkan vähän paremmaksi siellä jalkapohjien ja lattian välillä ja se kävely sinne lähemmäs tuolia ja nouseminen on helpompaa. Jos käytät tätä tekniikkaa jossain ulkona, vaikka metsässä kaatumisen jälkeen, niin silloin myös sieltä löytyy herkemmin niitä sopivia pieniäkin korokkeita, jotka auttavat tämän nousun kanssa. Se, että sinun ei tarvitse varata niitä käsiä ihan sinne maahan saakka, vaan saat ne hieman korkeammalle, esimerkiksi kivelle tai kaupungissa johonkin katukivetyksen reunaan, niin helpottaa jo huomattavasti sitä nousua. Tässä kohtaa tuo jakkara esittää minulla kantoa tai kiveä. Ja sitten, jos satut kotona hyödyntämään vaikka jotain jakkaraa tai rahia,
ja se on mahdollista siirtää jotain huonekalua seinää vasten, niin se lisää sitten sen nousun turvallisuutta. Siinä tuli käytyä tekniikat läpi ja nytten sitten vaan testaamaan eri tekniikoita ja harjoittelemaan niitä säännöllisesti. Muutaman sanan sanon vielä tuosta harjoittelusta. Eli jos se lattialle meno ja nousu on sinulta epävarman tuntusta, niin aloitathan harjoittelun aina niin, että sinulla on ystävä tai läheinen siinä läsnä, että harjoittelun turvallisuus säilyy ja saat tarvittaessa apua, jos yllättäen et sieltä lattialta pääsekään ylös. Muussakin tapauksessa, vaikka harjoittelisit yksin ja ne sujuvat suht hyvin, niin kannattaa se puhelin pitää siinä lähistöllä, että on se apu sitten siellä puhelimen päässä saatavilla. Ja kun aloitat harjoittelua, niin valitse joku helppo paikka sieltä kotoa. Esimerkiksi vaikka se sohvan vierusta saattaa olla useimmille semmoinen. Niin kuin aiemmin mainitsin, niin tieto siitä, että pääset sieltä lattialta ylös kaatumisen yhteydessä, vähentää sitä kaatumisen pelkoa ja tuo liikkumisen varmuutta. Ja koska se kaatuminen ei katso aikaa eikä paikkaa, niin todennäköistä on, että se kaatuminen voi tapahtua sellaisessa ympäristössä, missä ei ole sitä ympäristön tukea saatavilla. Sen takia suosittelisin ottamaan tavoitteeksi sen, että pääset lattiatasosta ylös nousemaan ilman mitään ympäristön tukea. Tämä tavoite voi olla sinulle lähellä tai kaukana. Mutta taito nousta sieltä lattialta ylös mitään ympäristön tukea ja tieto siitä taidosta lisää sitä liikkumisen varmuutta mielestäni eniten. Se tarkoittaa sitä, ettet ole riippuvainen mistään ympäristöön liittyvästä seikasta, tukevasta huonekalusta tai toisesta henkilöstä sen nousemisen kannalta. Että pääset varmuudella itse sieltä ylös, jos se kaatuminen tapahtuu. Se on ehdottomasti kyky, mitä kohti kannattaa harjoitella. Jos sinulla on sitten lattialta nousemisessa jo huomattavasti vaikeuksia, sinulla on ehkä ollut jo useita kaatumisia ja sitä kaatumisen pelkoa, suosittelen lämpimästi ottamaan yhteyttä sinne oman hyvinvointialueen fysioterapiaan tai alueella toimivaan yksityiseen fysioterapeuttiin ja kerrot, että kaipaisit hieman ohjausta siihen lattialta ylös nousuun. Ammattilaisen kanssa harjoitellessa löydätte ne yksilöllisesti sinulle parhaiten sopivat tekniikat ja tavat, ja se harjoittelu on myös turvallista. Kiitos kun katsoit videon loppuun asti. Toivottavasti sait tältä videolta hyödyllistä omaan arkeen sovellettavaa tietoa. Ja jos olet kiinnostunut yksityiskohtaisemmasta videosta, missä näytän, miten autat toista henkilöä sieltä lattialta ylös, niin kommentoi siitä videon alle, niin tiedän, että kyseiselle videolle on tarvetta. Ja jos sinulla on ystävä tai läheinen, kenen uskot hyötyvän tämän videon viestistä, niin jaathan videota myös eteenpäin. On se sitten naapurin maire tai vaikka oma jälkikasvu. Ja koska säännöllinen ja monipuolinen liikuntaharjoittelu, mikä sisältää sitä lihasvoima- ja tasapainoharjoittelua, on tehokkain keino ehkäistä niitä kaatumisia, ja se auttaa myös lattialta nousussa ilmankin kaatumista, niin tässä on sitten seuraavaksi harjoitukseksi yksi ehdotus. Nähdään jumpissa. Moikka!